Joo, tässä taas. Toi kannabiksen laillistaminen tuntuu aika ajoin nousevan esiin. Ja nyt on aika mielenkiintoinen esitys tuotu, että tässähän keskustan kansanedustaja toi tällaisen esityksen, että kannabis voisi laillistaa vientiä varten sekä lääkekannabiksiksi. Eli tässä on niinku laillisen kannabiksen arvioida olevan niinku 73,6 miljardin dollarin business vuoteen 2027 mennessä, ainakin hänen mukaansa sinänsä, että Suomen kannattaisi yrittää tästä osuutta ottaa. Eli ei moraalinen ongelma, että me vaan vietäisiin viljeltyä kannabista niihin maihin, jotka ovat laillistaneet sen viihdekäytön, tai mikäli viljelisimme sitä itse lääkkeeksi sinänsä. Että, ja lääkekannabiksen käyttöhän on ollut kai mahdollista Suomessa vuodesta 2008 lähtien sinänsä. Että tässä on sinänsä ihan kohtalainen perustelu, että voimme antaa niin kuin luvan viljellä tätä ja lähettää vientiin. No, tämä on sinänsä ihan normaali tilanne, missä ollaan. Tässä on Suomessahan käyvää sitä keskustelua siitä, osa vastustaa kannabisten kasvattamista ja myyntiä ja muita laillistamista. No, onhan sillä hemmettiviäkö seurauksia. Osalle ihmisille se voi olla vähän vaarallista. Joku tutkimus, en tiedä onko sitä kumottu, mutta sanoi, että 10% ihmisestä voi olla riskinä, että se aiheuttaa psykoosia. Ja sitä paitsi jotkut sanoo, että se vähän voi tiputtaa ääötä, eli älykkyysosamäärä. Ja se voi olla vähän harmillinen tilanne nykyyhteiskunnassa, jossa tarvitaan korkeata älykkyysosamäärää, että selvitään joistain töistä. Varsinkin jos Suomi pitäisi nostaa korkealla osaamisella. Mutta kumminkin. Tämä on jälleen vähän se sama ongelma siinä, että mikä on alkoholi ja tupakan suhde, tai sitten sokerivero ja niin päin pois. Onko ihmisellä oikeus, no Suomessa ainakin katsotaan, että on oikeus juoda itsensä, että polttaa itsensä hengiltä, siis tupakalla no, tässä vaiheessa, ja, tai syödä itsensä täysin niin kuin, no, epäterveeksi tässä vaiheessa. Ja sama tietyllä tavalla menisi kannabiksekin ja ehkä muihinkin huumeisiin sinänsä. Nämä on tietyllä tavalla itse tehtyjä, niin kuin, no, valitset itse, että poltat niitä. Tosin riippuvuuksiakin voi esiintyä, ja no, sehän on paskamainen tilanne. Eli osalle kannattaisi yksinkertaisesti varoa, mutta minkä teet, ihminen on ihminen sinänsä. Ja onhan tässä tietyllä tavalla se perustelu sille, että kannabista viljelemällä, koska kaikki kumminkin käyttää tätä, voitaisiin ottaa siitä siivuja ja ehkä saada vähän tätä tilannetta haltuun. Onhan pelaaminenkin, uhkapeli ja muut pois, niin kuin hallituksen monopolireillä jossain määrin. Ja sitten käytetään raha myös uhkapeliin hoitoon. Vähän mielenkiintoista sinänsä. Koska kuten aina, tietty määrä prosentti vastaa sitä Pareton laki, että 80% tuloista on vastuussa 20%. No, hyvässä, pahassa ja rumassa tämä kaikki sinänsä. Mutta tämä on kyllä se laillinen tilanne, olisi hyvä, että selvittää sinänsä. Ehkä kannabis muuttuu lailliseksi, niin kuin Suomessakin, koska aika moni maa maailmassa, ja niin kuin on puhunut Yhdysvalloissa, osavaltioita ja muita, muuttaa sen lailliseksi. Sitten katsotaan, mitkä sen seuraukset on. Tässä on itse asiassa ihan mielenkiintoista se, että me nähdään ehkä niin sanotusti pienessä mittakaavassa, miten se lähtee toimimaan. Jos se näyttää, että se toimii hyvin, no, ongelmia tulee, mutta pysyykö ne hyväksyttävissä lukemissa ja tuoksi ne enemmän hyötyjä kuin haittoja. Silloin kannattaa katsoa, että ehkä tämä kannattaisi hyväksyä sinänsä. Ja tässä oli nähtävästi esitys tullut siitä vaiheesta. Tosin rupean vähän itse miettimään, että mitenkö kannabisfarmit ja muita, joissa kasvotetaan sitä, että alkaako sinne tulla vähän riskiä, että jotkut ihmiset päättää hakea vähän niin sanotusti omenavarkaissa käydä tässä vaiheessa. Ja mitkä on sillä sitten seuraukset tässä vaiheessa. Ja kuka korvaa ja niin päin pois. Tämä onkin sitten vähän mielenkiintoisempi kysymys sinänsä. Mähän pohtin, että pitäisikö Suomessakin mukaan sit olla sitten sellainen yhdysvaltalainen aseenkantolupa ja linnanlaki. Siitähän tulisi hemmetinmoinen sotku Suomeen, ainakin aluksi. En mä nyt tiedä, onko loppuun asti ajateltu, mutta enhän mä ikinä väittänyt, että mun mielenterveys ja ehdotukset olisi mitenkään järkeviä. Mutta tällaista esitetään. Sääli vaan, että tällä kertaa, tai kun tätä ehdotettiin, niin oikeusministeriä Anna-Maija Henrikssonia tai sisäministeri Mari Ohisaloa ei ollut edes paikalla, joten tätä ehdotusta jouduttiin vähän lykkäämään. Toivon mukaan tulee uudestaan, että tästä saadaan jonkinlainen keskustelu. Olisi ihan mielenkiintoista, josta, no, menisi sanoa, että asiantuntijat esittää näkemyksiä. Jokainen oman kuplansa mukaan sitten päätetään, että kenen kupla on isompi ja painoarvo, että voidaan sitä ajaa tätä läpi. Katsotaan, miten käy. Ehkä tässä tuleekin joku uusi vientiartikkeli Suomeen. Olisi aika mielenkiintoista nähdä, mitä siinä lähtee sitten menemään.
Tässä kaikki. Jatko.